No niin. Otetaanpas nyt tässä vähän videoa. Tämmönen tosi harvinainen Olympia T80 moottoria. Laitetaanpas käyntiin. Noin. Ja on mittari. Rinpaineet on 4-5 kiloa. Sammutetaanpa kauanko kestää laskea tuo paine. Kyllä on tiivis kone. Pitää öljynpainetta, ei paljon putoa mihinkään. Täytyy panna käyntiin uudelleen. No niin, katsotaanpa nyt lisää. Siinä on synäskartti. Nämä on harvinaisuuksia näissä moottoreissa. Ja vesipumppu on tehty. Tää on Volvo-vento tyyppinen. Ennen oli täällä kohtaa semmonen erittäin huono lutkutin, joka oli yleensä aina epäkunnossa. Katsotaanpa sitten tänne. Täällä on se remmi ja vauhtipyörä, no puola, kaasutin. Tässä on imu. Se sammuu, kun on vähän lämmin, jos laittaa päälle. Ja tässä on kaasua. Vesi lentää. Ja sitten tämä pakosarja. Tämän näkee, että tämä on aivan valupinta. Elikkä siis tämä moottoria ei ole käytetty muutamia kymmeniä tunteja. Tämä on seisonut vain. Tämmönen löytö Keski-Suomesta. Tässä on kaikki laitteet. On okselistot, tankit ja petroliakin minulta löytyy muutamia satoja litroja. Veneen rakentajalle tai tämmöisen harrastajalle oli uutta vasta.